Katariina Kähkölä tässä terve. Tässä on pieni videoesittely musta, jos ei ehditä vaalikentillä tapaamaan. Mä oon 32-vuotias lempääläinen kunnanvaltuutettu ja perheenäiti. Mun koulutustausta on yhteiskuntatieteiden maisteri ja päivätyötäni teen tällä hetkellä lastenkodin kasvatusjohtajana. Mä lähdin politiikkaan yliopistovuosina Tampereella ja siitä siirryin kunnallispolitiikkaan ja mä oon nyt toistamiseen ehdolla eduskuntaan. 4 vuotta sitten tuli hyvä äänisaalis ja siitä on hyvä ponnistaa. Mulla on 3 pääteemaa näissä vaaleissa. Lapsiperheiden hyvinvointi, työelämän joustot ja yrittäjyyden kannustaminen ja 3. vihreät arvot, kotimaisuus. Mä oon sitä mieltä, että kun perhe voi hyvin, niin yhteiskunta voi hyvin. Pienet lapset tarvii enemmän aikaa olla vanhempiensa kanssa ja mä kannatan perhevapaiden pidennystä ja perheverotuksen käyttöönottoa. Ja lainsäädännöllä täytyy turvata erilaiset joustot työelämään. Niitä tarvii lapsiperheet, mutta myös esimerkiksi he, jotka hoitaa iäkkäitä vanhempiaan työnsä ohella. Meidän kotimaisen tuotannon arvoja on ihmisen ja eläimen ja luonnon hyvinvointi. Mä oon lähiruuan kannattaja sen takia, että se on terveellisempää ja ympäristön huomioon ottavaa. Ja mä oon ihan varma, että vihreässä teknologiassa on Suomen uusi mahdollisuus. Mun vaalislogan on varmoissa käsissä ja se tarkoittaa sitä, että mun äänestäjänä sä voit luottaa mun ammattitaitoon ja vahvaan haluun toimia suomalaisten hyvinvoinnin edistämiseksi. Vaalinumero on helppo, se on tasan 200 ja kenties se tarkoittaa sitä, että sillä mennään 200 kansanedustajan joukkoon. Ota yhteyttä ja vieraile mun sivuilla, lue sieltä lisää katariinakahkola.com, niin jutellaan näistä asioista enemmän. Moi!